Lasse Riihimäki puhu Kaspalakit. Mistä nimitys Kaspalakit on saanut alkuunsa? Se oli aikoinaan, pelattiin useampi vuosi sitten, niin Kasavuoren pallo, eli Kauniaisissa pelattiin. Ja siellä oli tätä vanhaa porukkaa, mikä oli entisiä Rekolan pelaajia. Ja siitä porukasta sitten siellä on ainoa Kaspalakista tänne siirtynyt sitten, tai Kaspan pelaaja oli sitten Sellin Vesa. Ja siitä se on lähtenyt muotoutumaan sitten tuolla M2D-nettimaailmassa sitten Kaspalakeiksi vääntäytynyt sitten. Nyt ollaan sitten virallisesti kuitenkin pussihukkia. Hienoa. Kausi alkoi aika mainiosti vierasvoitolla. Minkälaisia tunnelmia siellä oltiin? Täytyy sanoa, että jos alle 60 pisteeseen Honkahallissa jätetään, niin liuta maajoukkueen nuoria ja vastikään liigassa pelanneita jätkiä, niin kyllähän se kirvoitti vanhat miehet niin varsin iloisen hyppelyn. Että oli tosi hyvä fiilis ja hyvä startti. Että oli vähän pelosekaiset tunteet ennen kuin kausi alkoi. Että on vähän myöhemmin päästy aloittamaan koko porukalla sitten loukkaantumisten ja muiden reissujen takia sitten niin kautta, mutta nyt on ihan hyvä pössissä ollut, että niin miehet vanhenee, mutta into lisääntyy vaan sitten. Niin. Ja pojat on toki pitänyt suuri osa ihan hyvässä kunnossa itseensä. Tuossa on tulossa vielä tukkupelaajia sairastuvaa, että muutama vielä on sairastuvalla, mutta nyt näyttää ihan hyvältä, että saadaan ehkä sitten suurin piirtein mies per viikko niin mukaan taas uusia miehiä. Hienoa. Mikä on kauden tavoite tällä hetkellä Kaspalakeilla? No, pitäisi Janssonilta kysyä, että onko lupa nousta. Että kyllä niin pitkälle mennään, että mitä lisenssi antaa. Lisenssillä saa vaan pelata. Että katsotaan sitten kauden lopussa, että mikä se niin ykkösjoukkueen tilanne on, kuka tässä on sitten ykkösjoukkue. Niin, tietysti M2D-mestaruus on vielä saavuttamatta, että niin, sitä lähdetään tavoittelemaan. Teillä on kohta harjoitukset alkamassa, mutta viikonloppuna sunnuntaina on Kelohonka vastassa. Mitä sieltä tiedetään siitä joukkueesta? Kartanon herrat. Kartanon herrat, eli mitä siitä tiedetään? No Kartanon herrat on kaastamista vähän vanhemmista ja kokeneemmista pelaajista ja sieltä on nyt suurin piirtein 450 heittoa lähtenyt sitten ulkomaille töiden takia, niin että on hieman muuttunut joukkue ja ei ole ainakaan tuolla kuulunut mitään hirvittävän kovia vahvistuksia, mutta perinteisesti ollaan otettu kuokkaa sieltä, vaikka viime kaudellakin kotipelissä johdettiin puoliajalla 20 pinnaa, niin vielä ne sieltä takaa tuli ja vieraassa meillä on ollut aina vaikeaa heitä vastaan. Että katsotaan, ja kyseessä on kuitenkin hallitseva M2D-mestari, että siinä mielessä ne ei tarvitse motivaatiota hakea. Hyvä, kiitoksia haastattelusta. Kiitoksia.